Hei rakkaat katsojat. Olemme yläilmoissa. Eipä ottaa syvin lämmin. 9. Mikä on tuo? Näyttää hyvin idylliseltä kesämaisemalta. Kaikesta huolimatta. Kaikesta huolimatta näyttää. Tuolla taittaa vettä, ei tulla kyllä ja paikatellen näköjään. Tässä on tämä sivurinne. Sivurinne, mikä tuon varrella pitäisi olla se rasti, vai minä tänne kehtoon lähtee sitä. Perskatti on tämä. Perskatti. Joo. Kengät täällä kyllä kastuu aika iloiset. Vai eikä siinä mitään tämmöstä. Keli on harmaa ja kylmä, kuin myös mieli. Mieli hieman on adaptoitunut. No, se on välillä oltava semmoista. Elämä on valoa ja varjoa. Siinä. Ei mulla oikeastaan ole mitään asioita. Kaikki olennainen on sanottu. Vähän vielä. Onko tuo niinku saakori tuolla? Tuohonko se tullaan tuo? Ota, missä minun käsi? Siis suurin piirtein tuossa paikkeilla. Mä eikä lähden kämppäkin sille. Siellähän se on. Aha, tuonne en matkaa vielä. Joo, vai eipä sinä mitään. Viikonlopun vietto. Kaikessa rauhassa. Joo, mutta ei mitään. Hyvää viikonloppua olokkaan ihmisiksi. Rauhaa ja rakkautta. Sille. Kyllä se tästä vielä kirkastuu. Noniin, hei. Kotiutuneet liikunta-aktista sekä ruokakauppa-aktista, niin katsotaan varsin tehdään nyt ostoskassivideon, ja mitä sitä tuli ostettu, eli ei saa punaista maitoa, grillisalaatti, valkosipulinen. Mulla on tänään yksin vietän grillipileet täällä. Sitten patukkaa. Toinen patukka tuommoinen, punaista maettoa, värska, kevennäisvesien lähes kuningas, Borjomi on parempi, toinen värska, toinen keisha ja Coca-Cola Zero tuplapäkki. Sienisalaatti ja sokerina pohjalla päätuote XXL Texas possun pihveä. Semmosta. Joo, ei siinä mitään. Eikö hieno kello? Tota joo. Mutta
Semmosta, niin ei mitään etukamera antaa tässä tämmönen näin, niin tämmönen tästä videosta nyt tuli. Tässä on vähän niin kuin mielikin piristyy ehkä tuossa lenkin aikana. Mutta kyllä se tästä vielä iloksi muuttuu. Hyvää viikonloppua ja katellaan. Katellaan joskus sitten. No niin, hei sulivei.